15. Niin, ja siitä tuli sitten vähän enemmänkin sanomista siitä lähdöstä. Valareita on vähän enemmän kuin ollaan totuttu. Jotkut autot joutuu väärille raiteille ja jotkut vaan putkea vasten. No, johdossa on joka tapauksessa Eriksson. Toisena sitten Lauri Malinen, kolmantena Korvenmaan Matti. Siinä on kärkikolmikko. Tiukka kamppailu, katsotaan miten käy Erikssonin vielä. Malinen tulee siinä ihan perässä. Hyvää hiilostusta ja Korvenmaa on siinä kokemuksella kolmantena niin sanotusti. Hyvää hyökkäystä ja Kilman ajoo siinä Aurilta. Tiukka linja olla pitää, muuten ei ehdi mukana, muuten muut karkaa. Ei ollut ihan pieni Aurilta, niin siinä se vaihtui. Ja tosi tiukkaa skavaa. Siinä on Korvenmaa parin nuorukaisen välissä. Jäljellä Erikssonilla lähti vähän lapasesta. Malinen autolla 2 johdossa, 2 minuuttia ajettu. Korvenmaa siinä autolla 62. Ja sitten Hoffman ja Petri on noussut hienosti kolmanneksi autolla 32. 5-8 Vatanen on sitten 4. ja autolla 13 Matikainen 5. Korvenmaa teki muutaman kerran 380 taittaen siellä ja tippui kolmanneksi. Hoffman nousi sitten kakkospaikalle. 2,5 minuuttia ajettu, saman verran jäljellä ajoaikaa. Lauri on sitten taas kerinyt semmosen reilun sekunnin kaulan 2. ja 3. Ajettu 1,5 minuuttia jäljellä. Malisen Lauri on siinä 2 sekunnin karussa Vataselle. Vatanen on 2. ja Matikainen 3. Autot 5, 8 ja 13 taistelee sijasta 2. Tällä hetkellä se on Vatasella se kakkossija. Katsotaan pysyykö ihan loppuun asti. Taistelemaan siitä joka tapauksessa joutuu. 4 minuuttia ajettu ja minuutti siis ajoaikaa jäljellä. Noin 4.30 ajettu, 0,5 minuuttia jäljellä.
Toisi enää 10 sekuntia aikaa jäljellä. Noin, aika täynnä. Malisen Lauri maalissa voittajana. Sitten Vatanen ja Matikainen maalissa, Hilpi maalissa, Korvenmaan maalissa, Hoffman maalissa, Otsavaara, Lehtinen, Söderholm maalissa ja